kevyt ja voimakas. Kansainvälinen maku. Light 1. Ainoa lajissaan. Nyt teille tuli uutta. Uusi SPI-suihkutusmoottori. Uudet isot tilat. Uusi muotoilu. Voi aja. Uusi Regata. Iso. Fiat. Lännessä vaeltaa edelleen villihevonen, jonka sanotaan voittavan älykkyydellään ja taistelutahdollaan minkä tahansa tallikasvatin. Espanjalaiset uuden mantereen valloittajat antoivat sille nimeksi Mustangio. Me tunnemme sen Mustangina. Karaistunut Mustangio on vuosisatoja menestynyt valtavassa auringon polttamassa ruohoerämaassa, jossa vain sitkeimmät eläimet ovat säilyneet. Vuonna 1850 Mustangia vaelteri suurina laumoina alueella, joka ulottui Kansasista Kaliforniaan, Montanasta Teksasiin. Alueella, jolla buffalot kulkivat yhtä lailla vapaina. Mustangeja laskettiin tuolloin olevan yhtä paljon kuin buffalohärkiä, noin 2 miljoonaa. Tänään laumoissa on noin 16 000 hevosta, mutta suojelevan lainsäädännön ansiosta ne ovat lisääntymässä. Kun ensimmäinen valkoinen mies nousi satulaan, hän oli Mustangin selässä. Intiaaneilta hän oppi taidon pyydystää ja kouluttaa kauniin Mustangin ystäväkseen. Tällä tuulen nopealla hän on ratsastanut siitä lähtien. Työssään, jota usein rasittavat riehuvat myrskyt, hyytävä pakkanen, erämaan kuumuus, tyrskyvien jokien ylitys, miehestä ja hevosesta on tullut erottamattomat. Mustangi on yhä yksi lännen kestävimmistä tunnuksista. Kukapa voisi unohtaa näkyä, jossa ratsastaja suuntaa uskollisen Mustanginsa kohti punaisena loistavaa auringonlaskua. Michelin. Tutkimuksia. Michelin. Kehitystyötä. Michelin. Uudenaikaista teknologiaa. Michelin. Lukemattomia testikilometrejä. Turvallisuudella ei ole hintaa. Michelin. Energisti. Yli 300 luotettavaa energia-alan ammattilaista palveluksessasi kautta maan.